Kiitoratapäivänä niin yrityksillä on mahdollisuus käydä läpi sitä omaa kasvustrategiaa ja saada sitten niin palautetta siitä, että mitä kehitettävää on ja missä suhteessa ollaan sitten osattu oikeaan. Kiitoratapäivän aikana tavataan mylläreitä ja käydään niitä keskusteluita. Ja sitten täällä pitsaillaan, harjoitellaan myös sitä, eli päästään kertomaan omasta firmasta ja oppimaan sitä myös, että miten se tehdään niin kuin hyvin tehokkaasti. Ja palautetta tulee paljon ja siitä ei ota kuoppia. Kiitoratapäivä on loistava tapa tavata 5 liike-elämän ammattilaista ja sparrata heidän kanssaan omaa liiketoimintaa. Sieltä tulee hyvää haastetta hyviä kysymyksiä ja pääsee oikeasti pohtimaan eri näkökulmista erilaisten ammattilaisten kanssa omaa toimintaa. Itse alun perin halusin tähän sen takia, että halusin vähän sparrausapua siihen, että me löydetään se oikea polku meille firmana, että mihin suuntaan ollaan menossa. Ja parasta oli ehkä nämä myllärien tapaamiset, eli just ne keskustelut ja se, että sai käydä niitä omia ajatuksia läpi ja toisaalta sai sitten niinku vinkkejä siihen tulevaan, että sitä mä kyllä arvostan tosi paljon. Tavataan paljon mahtavia uusia ihmisiä, kenellä on omalta alaltaan niinku vahva kompetenssi, ketkä pystyisivät auttamaan ja haastamaan niin kuin meitä siinä omassa tekemisessä ja sitä kautta niin kuin saavuttamaan parempia tuloksia omassa liiketoiminnassa. No nyt vaan lähdetään jatkamaan sitä kasvustrategiaa niin kuin tehtyjä suunnitelmia mukaan ja ei muuta kuin uutta kohti. Koko tätä matkat me ollaan saatu hyvin paljon. Me ollaan verkostoiduttu vahvasti, me ollaan saatu osaajia meidän hallitustyöskentelyyn, paljon neuvoja meidän myyntiin, kansainvälistymiseen, rahoitukseen, monelta eri osa-alueelta ja ennen kaikkea kirkastettu meidän se liikeidea, mitä me halutaan oikeasti jatkossa tehdä, niin se on ollut kaikista tärkein, että meillä on oikeasti valmiudet nyt kasvaa Suomessa ja ulkomailla. Me on saatu uusia asiakkuuksia, 2 uutta sairaalaa, tulee 1 lääkefirma asiakkaaksi. Täällä on ollut hyvä fiilis, mahtavaa jengiä ja ollaan taas tavattu paljon uusia ihmisiä, jotka uskon, että vie myös meidän bisnestä eteenpäin. Useita hyviä neuvotteluja ja uusia kohtaamisia ja ne on meille tosi tärkeitä. Ei voi mitään muuta kuin suositella kelle tahansa, kun on tässä asemassa, mitä me oltiin tai minä olen ollut tässä meidän firman kannalta. Hyvä tapahtuma, hyvin mahtavasti järjestetty ja kaikin puolin positiivinen kokemus.